Toinen Mooseksen kirja, luvut 15 ja 16. 15 luku. Israelilaisten kiitosvirsi. Kansa napisee maarassa. Tulo Eelimiin. Silloin Mooses ja israelilaiset veisasivat Herralle tämän virren. He sanoivat näin. Minä veisaan Herralle, sillä hän on ylen korkea. Hevoset ja miehet hän mereen syöksi. Herra on minun väkevyyteni ja ylistysvirteni, ja hänestä tuli minulle pelastus. Hän on minun Jumalani, ja minä ylistän häntä. Hän on minun isäni Jumala, ja minä kunnioitan häntä. Herran sotasankari, Herra on hänen nimensä. Faaraon vaunut ja hänen sotajoukkonsa hän suisti mereen. Hänen valitut vaunusoturinsa hukkuivat Kaislamereen. Syvyys peitti heidät, he vajosivat pohjaan niin kuin kivi. Sinun oikea kätesi, Herra, sinun voimassa jalo, sinun oikea kätesi, Herra, murskaa vihollisen. Valtasuuruudessasi sinä kukistat vastustajasi. Sinä päästät vihasi valloilleen, ja se kuluttaa heidät niin kuin korret. Ja sinun vihasi puhalluksesta kasaantuvat vedet. Laineet seisahtuivat roukkioiksi. Syvyyden aallot hyytyivät keskellä merta. Vihollinen sanoi, minä ajan takaa, minä saavutan heidät. Minä jaan saalin ja tyydytän heissä koston himoni. Minä paljastan miekkani, minun käteni hävittää heidät. Sinun tuulesi puhalsi ja meri peitti heidät. He upposivat valtavesiin niin kuin lyijy. Herra, kuka on sinun vertaisesi jumalien joukossa? Kuka on sinun vertaisesi sinä pyhyydessä jalo? Sinä ylistettävissä teoissa peljättävä, sinä ihmeten tekijä. Sinä ojasit oikean kätesi. Maa nielaisi heidät. Mutta armossasi sinä johdatit lunastamasi kansan. Sinä veit sen voimallasi pyhän asuntoosi. Kansat kuulivat sen ja vapisivat. Tuska valtasi Filistean asukkaat. Silloin peljästyvät Edomin ruhtinaat. Moabin sankarit valtasi vavistus. Kaikki Kanaanin asukkaat menehtyivät pelkoon. Kauhu ja väristys valtasi heidät sinun käsivartasi väkevyyden tähden. He kävivät mykiksi, niin kuin kivi. Niin sinun kansasi, Herra, kulkee perille. Kulkee perille se kansa, jonka olet itsellesi hankkinut. Sinä viet heidät perille ja istutat heidät vuorelle, joka on sinun perintöosasi. Paikkaan, jonka sinä, Herra, olet asunnoksesi valmistanut. Pyhäkköösi, Herra, jonka sinun kätesi ovat tehneet. Herra on kuningas aina ja iankaikkisesti. Sillä kun Faaraan hevoset ja hänen sotavaunusen ja ratsumiehensä menivät mereen, palautti Herra meren vedet heidän päällensä, mutta israelilaiset kulkivat kuivaa myöten meren poikki. Ja naisprofeetta Mirjam, Aaronin sisar, otti vaskirummun käteensä ja kaikki naiset seurasivat häntä vaskirumpuja lyöden ja karkeloiden, ja Mirjam viritti heille virren. Veisatkaa Herralle, sillä hän on ylen korkea. Hevoset ja miehet hän mereen syöksi. Sitten Mooses antoi israelilaisten lähteä liikkeelle Kaislameren luota, ja he menivät suurin erämaahan. Ja he vaelsivat 3 päivää erämaassa löytämättä vettä. Sitten he tulivat Maaraan, mutta he eivät voineet juoda Maaran vettä, sillä se oli karvasta. Sen tähden paikka sai nimen Maara. Niin kansa napisi Moosesta vastaan ja sanoi, mitä me juomme? Mutta hän huusi Herran puoleen. Herra osoitti hänelle puun, jonka hän heitti veteen, ja vesi tuli makeaksi. Siellä hän antoi kansalle laineoikeuden, ja siellä hän koetteli sitä. Hän sanoi, jos sinä kuulet Herraa Jumalaasi ja teet, mikä on oikein hänen silmissänsä, tarkkaat hänen käskyjänsä ja noudatat kaikkia hänen lakiansa, niin minä en pane sinun kärsittäväksesi yhtäkään niistä vaivoista, jotka olen pannut egyptiläisten kärsittäviksi, sillä minä olen Herra, sinun parantajasi. Sitten he tulivat Eelimiin, siellä oli 12 vesilähdettä ja 70 palmupuuta, ja he leiriytyivät siellä veden ääreen. 16 luku. Kansa napisee Siinin erämaassa, viiriäiset ja manna. Sitten he lähtivät koko Israelin kansa liikkeelle Eelimistä ja tulivat Siinin erämaahan, joka on Eelimin ja Siinään välissä. Toisen kuun 15. päivänä siitä, kun he olivat lähteneet Egyptin maasta.
Ja koko Israelin kansa napisi Moosesta ja Aaronia vastaan erämaassa. Ja israelilaiset sanoivat heille, jospa olisimme saaneet surmamme Herran kädestä Egyptin maassa, josta istuimme lihapatain ääressä ja leipää oli yllin kyllin syödäksemme. Mutta te olette tuoneet meidät tähän erämaahan antaaksemme koko tämän joukon kuolla nälkään. Niin Herra sanoi Moosekselle, katso, minä annan sataa teille leipää taivaasta. Ja kansa menkö ja kootkoon kunakin päivänä sen päivän tarpeen. Näin minä koettelen heitä. Vaeltavatko he minun lakini mukaan vai eivät? Ja kun he kuudentena päivänä valmistavat sen, mitä ovat tuoneet kotiin, niin sitä on oleva kaksi kertaa niin paljon kuin mitä he muutoin joka päivä kokoavat. Ja Mooses ja Aaron sanoivat kaikille israelilaisille, tänä iltana te tulette tietämään, että Herra on vienyt teidät pois Egyptin maasta. Ja huomen aamuna te tulette näkemään Herran kunnian, koska Herra on kuullut teidän napinanne häntä vastaan. Sillä mitä olemme me, että te meitä vastaan napisette? Ja Mooses sanoi vielä, Herra antaa teille tänä iltana lihaa syödäksenne ja huomenna leipää yltäkyllin ravinnoksenne, koska Herra on kuullut teidän napinanne, kun olette napisseet häntä vastaan. Sillä mitä olemme me? Ette ole napisseet meitä vastaan, vaan Herraa vastaan. Ja Mooses sanoi Aaronille, sano koko Israelin kansalle, astukaa Herran eteen, sillä hän on kuullut teidän napinanne. Ja kun Aaron oli puhunut tämän koko Israelin seurakunnalle, kääntyivät he erämaahan päin ja katso, Herran kunnia näkyi pilvessä. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, minä olen kuullut israelilaisten napinan. Puhu heille ja sano, iltahämärissä teillä on oleva lihaa syödäksenne ja huomenna teillä on leipää yltäkyllin niin, että tulette tietämään, että minä olen Herra teidän Jumalanne. Ja illalla tuli viiriäisiä ja ne peittivät leirin ja aamulla laskeutui kastesumu leirin ympärille. Ja kun kastesumu oli haehtunut, katso, erämaassa oli maanpinnalla jotakin hienoa suomujen tapaista, jotakin hienoa niin kuin härmä. Kun israelilaiset näkivät sen, kyselivät he toisiltaan, mitä tämä on, sillä he eivät tienneet, mitä se oli. Ja Mooses sanoi heille, tämä on se leipä, jonka Herra on antanut teille syötäväksi. Ja näin on Herra käskenyt, kootkaa sitä, jokainen tarpeenne mukaan, ottakaa koomermitta miehen perheenne pääluvun mukaan, kukin niin monelle kuin kullakin majassansa on. Ja israelilaiset tekivät niin, ja he kokosivat yksi enemmän, toinen vähemmän. Mutta kun he mittasivat sen koomermitalla, niin ei sille jäänyt liikaa, joka oli koonnut enemmän, eikä siltä puutunut, joka oli koonnut vähemmän. Jokainen oli koonnut niin paljon kuin hän tarvitsi. Ja Mooses sanoi heille, älköön kukaan jättäkö mitään mitään huomiseksi. Mutta he eivät kuulleet Moosesta, vaan muutamat jättivät sitä jotakin huomiseksi. Niin siihen kasvoi matoja ja se rupesi haisemaan ja Mooses vihastui heihin. Ja he kokosivat sitä joka aamu sen verran kuin kukin tarvitsi. Mutta kun aurinko alkoi paahtaa, niin se suli. Mutta kuudentena päivänä he kokosivat sitä leipää kaksinkertaisesti, kaksi koomeria kullekin. Ja kaikki kansan päämiehet tulivat ja ilmoittivat sen Moosekselle. Niin hän sanoi se heille, tämä tapahtuu Herran sanan mukaan. Huomenna on levonpäivä, Herralle pyhitetty sapaatti. Mitä leivotte, se leipokaa, ja mitä keitätte, se keittäkää, mutta kaikki, mitä tähteeksi jää, pankaa talteen huomiseksi. Ja he panivat sen talteen huomiseksi niin kuin Mooses oli käskenyt, eikä se ruvennut haisemaan, eikä siihen tullut matoja. Ja Mooses sanoi, syökää se tänä päivänä, sillä tänä päivänä on Herran sapaatti. Tänään ette löydä kerralta mitään. Kuudentena päivänä on teidän sitä koottava, mutta seitsemäntenä päivänä on sapaatti, silloin ei sitä ole. Kuitenkin muutamat kansasta lähtivät seitsemäntenä päivänä kokoamaan sitä, mutta he eivät löytäneet mitään. Niin Herra sanoi Moosekselle, kuinka kauan aiotte kieltäytyä noudattamasta minun käskyjäni ja lakejani? Katsokaa, Herra on antanut teille sapaatin. Sen tänne hän antaa teille kuudentena päivänä kahden päivän leivän. Olkoon jokainen alallaan, älköönkö kukaan lähtekö paikatansa seitsemäntenä päivänä. Ja kansa lepäsi seitsemäntenä päivänä. Ja Israelin heimo antoi sille nimen manna. Ja se oli valkean korianderin siementen kaltaista ja maistui hunajakakulta. Ja Mooses sanoi, näin on Herra käskenyt. Ota sitä koomerin täysi säilytettäväksi sukupolvesta sukupolven, että he näkisivät sen leivän.
jolla minä olen ravinnut teitä erämaassa, johdattaessani teitä Egyptin maasta. Ja Mooses sanoi Aaronille, ota astia ja pane siihen koomerin täysi manna ja aseta se Herran eteen säilytettäväksi sukupolvesta sukupolveen. Ja Aaron asetti sen talteen lainarkin eteen, niin kuin Herra oli Moosekselle käskyn antanut. Ja israelilaiset söivät mannaa 40 vuotta, kunnes he tulivat asuttuun maahan. He söivät mannaa siihen asti, kunnes tulivat Kanaanin maan rajalle. Koomer on kymmenesosa eefaa.